No niin, ja se olisi taas makkaratestin paikka. Nyt olisi testissä sitten Liedon lihakaupan Jetron jämäkkää. Ja tuossa on nuo tiedot ja muut. Ja tosiaan, alun perin piti testata tämä jo viime viikolla, mutta tässä nyt on kaikkia kiireitä taas ollut yllättäen, jotenka homma vähän jäi, mutta testataan se nytten sitten. Ja tuota. Mä sain tosiaan ihan nätisti väriä. Ja eiköhän oteta ja minä testiin saman tien aika lämmintä. Meinaa hieman tuo kuuma rasva poltella käpälää, mutta joo, eiköhän oteta testata. Tämä on sananmukaisesti kyllä jämäkkää. Hyvin lihaisa massa. Todella hyvä perusgrillimakkara. Mukava karkea massa. Täytyy sanoa, että tämä on kyllä perusgrillimakkaraksi tällaiseksi lihaisaksi todella hyvä. Joo. Täytyy sanoa, että tosi hyvä massa, hyvin jämäkkää, hyvin lihaisaa. Tosiaan. Otetaan sitten sinapin kerran ja tällä kertaa sinappina auran tosi tulin, nimittäin oli unohtunut ostaa sinappia, jotenka sillä mennään, mitä saatiin kaapista löydettyä. Ja sehän ei ollut tällä kertaa kovinkaan paljon, nimittäin tosi tuli sen jämät vaan. Jotenka toivottavasti tämä sopii tähän. Tämähän saa tästä sinapista vielä lisää. Todella hyvä. Todella hyvä yhdistelmä. Ehdottomasti kyllä näin. Täytyy sanoa, että hyvä setti yhdessä. Auran tulinen olisi varmaan toiminut myös ihan yhtä hyvin. Ja tämä kyllä on todella jämäkkää, että nyt ainakin makkaralla on ihan nimi, joka on sovelias. Tässä paketti tästä kertookaan. Lihapitoisuus on 86%. Se olisi suomalaista sian ja naudan lihaa, mutta ei ole eritelty prosentteja sian ja naudan lihan osalta. Rasva on 23 grammaa. Hiilareita 0,5 grammaa. Proteiinia 14 grammaa. Energiaa on 259 kilokaloria 100 grammassa. Ja tosiaan paketissa oli pari makkaraa ja tämä paketin paino oli, tästä oli 272 grammaa, jotenka siltä osin sitten voi vaan päätellä, että yksi makkara noin 135 grammaa. Ja näitä paketteja oli eri kokoisia, osassa oli kahta, osassa kolmea makkaraa ja mä nappasin tällaisen kahden makkaran paketin. Ja tämä on todella hyvä. Paketin hinta oli 4,6 euroa, 16,90 kilohinta ja tuota. Eli tyyristä tavaraa. Mutta. Tähän tälle. Näin sitten muuten. Minuksia ei tule kyllä hirveämmin mieleen. Ehkä kuori saisi olla hieman erilainen, mutta en minä kyllä valita tuosta kuorestakaan. Ei ole ensin liian paksukaan. Hyvin lihaisa. Plussaa tosiaan. Hyvin lihaisa. Hyvin jämäkkä. Ihan nimensä mukaan. Grillimakkara.
täytyy sanoa, että nämä on todella hyviä grillimakkaroita, noin niin kuin perusgrillimakkaroiksi. Ja tämä tosiaan, tämä Liidon lihakauppa, niiltähän oli se, mikä se olikaan se yksi, Lärvisen lerssi, se jotain cheddar-jalapeino taisi olla. Sehän oli todella hyvä makkara myös sekin. Että nämähän taitavat osata tehdä makkaroita. Jotenka täytyy ne katsella, että löytyykö muitakin. Ja mä tiedän, että tästä pitäisi olla juustoversiota olemassa, mutta sitä ei ole löytynyt. Ja tuota, mitähän tälle arvosanaksi? 3,75. Todella lihassa hyvä perusgrillimakkara. Eli jos haluaa hieman jämäkämpää tavaraa, niin tässä on sellaista. Ja takuulla tulen ostamaan näitä toistamiseenkin, jos vaan vastaan tulevat. Ja tällainen testi tällä kertaa. Eikä sitä peukut. Ei muuta kuin hyvät illanjatkot vaan kaikille.